Ai sä kuoli. No. Joo, se oli siellä junnossa. Mitä mä just sanoin, että valmis peli? Onkohan mä näkymätön automaattisesti niille? Vai pitääkö mun painaa jotain, että mä oon näkymätön? Onks mä niinku tässä monessa tyyliin näkymätön? Noisy ass jungle must have been the wind. Kaverit räjähtelee vieressä. You don't know. Mä en tiedä, pystyykö nää niinku ressaa tavallaan. Second wind. Mun kannattaa varmaan finisaa tossa ehkä joku. Miksi ei tää nyt kiipeä tonne? Mä en niinku pysty kiipeämään, jos mä oon tässä vähän niinku paskana. Pois. Mä sain vissiin mukana niin joku tuossa. Okei. Okay. Rock success. Mut loppuks mun peli tohon nyt, että ne jatkaa itse keskenänsä vai? Vai menis mä takas sinne samaan matsiin niinku? Joo, mulla on loppu matsi tohon vissiin. Mä sain ihan sikana leveliä tosta. Dead. Fire team, drop! Go!
pettymys kukaan ei tiipäkään mulle takaisin. Läpi fiilis, kun joku tiipäkää takaisin. Mäkin katsoin, että herkkuja, mutta kaikki joinkataan. Ei, ne on... Ne ah, niin on persoon, aivan näköjään, joo joo, hyvä. Uusi ne. Ase. Uusi ase? Mä sain haulikon tuolta laatikosta. En mä tiedä, jääkö se muuten vaan. Ne tästä pystyy niinku... Se on tulossa se... Taitaa tulla vaan näitä pikkuukkuja. Mut kuuluu äsken tuntuu. Täällä on joku. Tai se on täällä jos. Se on lähellä. Tosi selvästi. Jos se hyppii ja juoksee, niin se kuuluu. Jossain ihan meidän vieressä se predator. Joo, tulee. Tuolla. Niin on, mä että rakastan tähän haulikkoon, siis niinku... Se ei oo niin, ihan niin hyvästä predatoria vastaan, kun näitä vitun aita vastaan, niin tää on ihan törkynen. En mä käy hakee niitä tota... ammuksia täällä. Missä se naksuttaa se predatori? Täällä. Ei se ampuu. Sillä vaan tarvii pitää paine päälle yhtä lailla sille predatorillekin, et se ei saa rauhassa painaa menee meitä täällä. Et se on niinku... Deepakit, koska oli alueen valmis.
Ei tääkään niinku oikeastaan tee mitään, se vaan kattelee. Joo, ei siis se... On, joo, ei siis se... Kun ei se ampuminen oikeesti oo järkevää, sun kannattaa vaan tulla päälle. Jos sä näet, että joku on vähänkin yksistään jossain, niin sen kimppu ja big finissi vaan yhteen pois, niin yksi pois pelistä saman tien. Se on... That's the way to go, periaatteessa. Jep. Vähän niinku se, että tunnellaan, että yhden pois TPD:ssä, että pois on se... I need wait for the chopper to arrive. Okei, okay, eli me ollaan niin pitkällä jo tässä. Nyt se on ihan tässä lähellä. Apua, ei. Siinä on mut äkkiä, ennen kuin se räjähtää. Mäkin menen kohta putaan. No niin, äkkiä ylös vaan, ylös vaan. Moi moi. Nice. Huh. Tuo oli vähän intensiivinen tuo loppu, meni jännäks. Ajattelin, että mulla on järkevämpi tuossa kohtaa nyt vaan paukuttaa menee sitä predatoria enemmän, kun alkaa hiilaamaan muita, kun se... Aika vulnerable, kun se kestää niin kauan se hiilauskin. Tulee täältä! Tän pystyy... Mä sain se. Joo, mä hoitan ensin. Tepu saa se, noni. Mä en osaa tätä Tepu saamista. Mä tiedän. Tee sitä. Vittu, noni. Hei, mä en ehtinyt pois! Miten mä otan, jos mä otan sitä? Mä olen yhden päässä sen. Vittu, en mä otan Tepu saamista. Mä en kuule yhtään. Joo, okei. Hyvä näyttö.